Taas One Way-lähetyksen aika. Ohjelman tuottaa lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. One Wayn uusi lähetyskenttä on Italia. Näemme nyt yhteistyökumppanimme Missione Italiano per l'Evangelo-järjestön edustajien Maurizio ja Tuula Secondin haastattelun. He olivat mukana One Wayn konferenssissa elokuussa Soukassa Espoossa. Ja heidän haastattelunsa jälkeen Tapani Suonto puhuu nöyryyden siunauksesta. Tuula ja Maurizio Secondi, te edustatte italialaista järjestöä Missione Italiano per l'Evangelo. Ja olette uusi One Way Missionin työyhteiskumppani siellä Italiassa. Kerrotteko lyhyesti, mikä tuo järjestö on? Missione, la Missione Italiana per l'Evangelo è formata da 400 chiese in tutta Italia. Jokainen seurakunta on itsenäinen, mutta on yhteisenä kattojärjestönä tämä Missione Evangelo per l'Evangelo. Kuinka monta seurakuntaa tuohon järjestöön kuuluu? 400. Eri. Monet on hyvin pieniä. Mukana on myös etnisiä seurakuntia. Et kaikki ei ole italialaisia, vaan että on niin kuin erikielisiä seurakuntia myös mukana. Ovatko seurakunnat eri puolilta Italiaa vai jostain tietyltä alueelta? Kattavat ihan koko Italian. Että muutama lääni on vielä, ettei ole tämän järjestön seurakuntia. No, minkälainen Italian hengellinen tilanne teidän mielestä on tällä hetkellä? Italian hengellinen tilanne on aika sekava, mutta toisaalta on rohkaisevaa se, että vaikka Italia on katolinen maa, niin italialaiset itse alkaa ymmärtää nyt, että siinä on jotain sellaista, mikä ei annakaan heille ihan käytännön elämään vastauksia. Varsinkin tämä nykyinen paavi, vaikka on hyvin, hyvin pidetty, niin on sanonut julkisesti monia asioita, jotka on niin selkeästi Raamatun sanan vastaisia, että ihmiset alkaa miettimään, että mistä on kysymys. Ja sitten taas toisaalta, niin Italiassa on evankelisissa piireissäkin hyvin paljon niin kuin leviämässä samanlaisia harhaoppeja ja tapoja, mitä Suomessakin, Se on hyvin, hyvin niin kuin haastava. Italian hengellinen tilanne on hyvin haastava tällä hetkellä. No Maurizio, vastaatko sinä seuraavaksi? Tässä ehkä tulikin jo vähän vastausta siihen, että minkä takia haluatte juuri One Way Missionin tulevan sinne Italiaan teidän työkumppaniksenne? Okay. One Way Mission può portare un grande contributo in Italia. Perché ha una mentalità missionaria internazionale, quindi può portare in Italia quella visione che non solo è per la nazione ma è anche fuori la nazione, quindi aiutare gli italiani a avere una visione più grande missionaria. Joo, mulle henkilökohtaisesti on ollut erittäin tärkeä seurata One Way TV:stä näitä opetuksia, tervehenkisiä opetuksia. Mulle se on ollut todella tärkeä itselleni ja mä oon aivan varma, että se tulee olemaan todella suuri siunaus italialaisille uskoville. No, mitä haluatte, että One Way Mission siellä nyt lähitulevaisuudessa teidän kanssanne tekee? Allora, One Way Mission può portare un grande contributo perché dal punto di vista della formazione
dei volontari che operano nel Vangelo, nella diffusione del Vangelo, nell'insegnamento, nella produzione di programmi televisivi e nella anche diffusione di una buona teologia che attraverso i libri di One Way Mission noi speriamo e contiamo di realizzare. Ja hyvin paljon niin kuin opetusta odotetaan One Way Missionilta, opetusta justiin evankeliointiin ja pastoreillekin opetusta. Ja sitten tämä kirjallisuustyö, käännetään näitä hyviä kirjoja, tehdä hyviä kirjoja ja televisio-ohjelmia, että varmaan tulee paljon rohkaisua Italiaan One Way Missionin kautta. Ja paljon on ollut innostusta jo Suomessa myöskin Italian työstä. Onko teillä jotain, mitä haluatte sanoa vielä Suomen kristityille? Tuula. No, mä haluan ensimmäisenä kiittää, että Suomessa on niin paljon rukousta ja myös Italian puolesta. Että nytkin kun on alkanut tämä yhteistyö, niin sen teidän rukousten voima, niin sen ihan tuntee. Ihan konkreettisesti, että se on se mun suurin kiitos nytten suomalaisille uskoville, että rukoilevia ihmisiä on Suomessa paljon. Ja mitäs muuta, Maurizio? Eikä muuta. Kiitos Tuula ja Maurizio ja katsotaan, mitä Jumala tekee meidän yhteistyömme kautta. Kiitos. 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 Kiitos sieluni mun ja koko voimani. Kiitos pyhäni. Raamattu sanoo, että Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Tiedätkö, ei se niin kauheata ole, vaikka ihmiset olisivat meitä vastaan. Ja ne onkin. Monet on meitä vastaan. Tai virkavalta tai poliisi olisi meitä vastaan. Koko kansa tai kokonaiset kansakunnat. Sekään ei olisi vielä niin hirveätä, vaikka koko maailma olisi sinua vastaan. Mutta jos Jumala on meitä vastaan, niin silloin asiat on huonosti. Ja jos Jumala on sinun puolellasi, vaikka koko maailma on sinua vastaan, niin te olette silloin siitä huolimatta enemmistö. Eikä ole mitään syytä huoleen. Raamattu sanoo, että Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Siksi ylpeys ja nöyryys ei ole mitään aivan turhanpäiväisiä asioita tässä kristillisessä maailmassa. Siksi on syytä todella perehtyä siihen, että mitä se tarkoittaa. Mitä se tarkoittaa, kun Jumala jakaa ihmiset nöyriin ja ylpeisiin? Moni ihminen ajattelee, että koska Jumala on hyvä ja koska Jumala on rakkaus ja kaikkea muuta positiivista, niin hän on kaikkien puolella eikä ketään vastaan. Mutta ei se ihan niin mene. Raamattu nimittäin sanoi, että Jumala on ylpeitä vastaan. Ylpeys ja nöyryys on hyvin määrääviä tekijöitä siinä, miten Jumala meihin ihmisiin suhtautuu. Tämä nöyryyden ja ylpeyden vaikutus näkyy läpi Raamatun. Luetaanpa muutamia jakeita. Toinen aikakirja 12. Jakeesta 5. Näin sanoo Herra, te olette hyljenneet minut ja sen tähden olen minäkin hyljennyt teidät Siisakin käsiin. Silloin Israelin päämiehet ja kuningas nöyrtyivät ja sanoivat, Herra on vanhurskas. Kun Herra näki heidän nöyrtyvän,
tuli Semajalle tämä Herran sana, he ovat nöyrtyneet, minä en tuhoa heitä. Ja jälleen toinen aikakirja 12.12. Sen tähden, että Rehabeam nöyrtyi, kääntyi Herran viha hänestä pois. Ja jälleen toinen aikakirja 32, mutta Hiskia ei palkanut hyvää hyvällä, vaan hänen sydämensä ylpistyi. Sen tähden hänen ja Juudan ja Jerusalemin osaksi tuli viha. Mutta kun Hiskia nöyrtyi sydämensä ylpeydestä, hän ja Jerusalemin asukkaat ei Herran viha kohdannut heitä Hiskian päivinä. Ja jälleen toinen aikakirja 33. Mutta ahdingossa ollessaan hän etsi Herraa, Herran Jumalansa mielisuosiot ja nöyrtyi syvästi isien Jumalan edessä. Ja kun hän näin rukoili häntä, niin Jumala taipui ja kuuli hänen rukouksensa ja toi hänet takaisin Jerusalemiin. Ja vielä Esra 8.21. Minä kuulutin siellä Ahava-joella paaston, että me nöyrtyisimme Jumalan edessä. Nöyryyttä siis korostetaan, ja nöyryys on hyvin voimallisesti läsnä kansojen ja yksilöiden kohtalossa, sekä nöyryys että ylpeys. Mitä tämä nöyryys sitten on, josta Raamattu niin selväsanaisesti puhuu? Onko nöyryys sitä, että sä menet takapenkkiin istumaan aina ja vältät etupenkkejä? Ja jos ei takapenkissä ole tilaa, niin lähdet kotiin, mutta etupenkkiin ei mene ikinä. Tai onko nöyryys sitä, että sanot, että minä en ole mitään, minä en osaa mitään? Jotkut sanovat näin, että vähän niin kuin meistäkin joskus on kuullut tällaisen ajatuksen meistä OneWayssa, että minä olen vain tavallinen syntinen ihminen, tavallinen suomalainen, en mikään intouskovainen. Todellisuudessa ihminen suhtautuu ylpeästi ja ylimielisesti niihin, jotka haluaa koko sydämisesti seurata Jeesusta. Mutta kaikki pukeutuukin nöyryyteen. Minä olen vain tavallinen, nöyrä, syntinen. Ihminen voi esittää tavattoman nöyrää vain siksi, että hän on todellisuudessa ylpeä. Näin se menee. Nöyryys kun tekee meistä hurskaan näköisiä toisten silmissä. Meidän on hyvä esittää kaikkien nöyrää, jotta ihmiset pitää meitä hurskaina. Todellista nöyryyttä siis on aika vaikeata hahmottaa ja nähdä ihmisissä, ja toisaalta nöyryyttä tai ylpeyttä on aika vaikea nähdä omassa sydämessä. Manasse nöyrtyi syvästi isiensä Jumalan edessä, sanoo Raamattu. Se nöyryys, jota Raamattu vahvasti korostaa, liittyy meidän suhteeseemme Jumalaan. Kun olet nöyrä Jumalan edessä oikealla tavalla ja ymmärrät, mitä Raamattu opettaa, olet myös nöyrä ihmisten edessä. Ja päinvastoin, kun olet oikealla tavalla nöyrä ihmisten edessä, niin se tekee sinusta myöskin nöyrää Jumalan edessä. Kun haluat olla nöyrä Jumalan palvelija ensisijaisesti, unohda kaikki muut, muiden mielipiteet ja muiden ajatukset. Keskity elämään ennen kaikkea nöyrästi Jumalan edessä. On hyvin tärkeää ymmärtää, että me olemme kaikki luonnostamme ylpeitä. Samasta puusta veistetty, ja se on meidän yhteinen ongelmamme. Toinen ei ole parempi toista. Mäkin olen saanut joskus sähköpostia. Ihminen
on niin pettynyt minuun, kun suonnosta on tullut niin ylpeä. No se on ihan totta. Minä olen ylpeä, mutta niin olet sinäkin. Me ollaan kaikki täysin mätiä. Emmekä me jalostu. Meidän luontomme ei jalostu. Ei pidä ihmetellä, jos näkee ylpeyttä itsessään tai muissa, sillä sellaisia me olemme. Paavali sanoi, että minussa se on minun lihassani ja sun mitään hyvää. Sen hän totesi kaiken Jumalan koulun jälkeen. Hän oli samalla viivalla kuin sinä ja minä. Olennaista onkin se, miten me tätä ylpeyttä me käsittelemme. Miten se ylpeä luonto saa meitä hallita. Yksi nöyrimpiä lauseita, mitä Raamatusta olen löytänyt, on Jobin kirjassa. Job sanoi kaiken kärsimyksensä jälkeen, Herra antoi, Herra otti, kiitetty olkoon Jumalan nimi. Hän ei kapinoinut, hän ei väittänyt, että Jumala on väärässä siinä tilanteessa, vaan hän nöyrtyi. Kyllä hän sitten kipuili ihmisen tavalla tuskissaan. Mutta lähtökohta ja se, mikä kuvasi hänen sydämensä laatua, miksi Jumala oli niin mielistynyt Jobiin, oli se, että hänellä oli tämä asenne. Kaiken hyvän ja kaiken pahan hän ottaa kiitollisena Jumalan kädestä, koska hän uskoo, että Jumala on hyvä. Kaiken keskellä hän rakastaa ja hän on hyvä. Tiedätkö, että jos me emme ristiin naulitse ylpeyttämme, se tulee kerran meitä vastaan ja ristiin naulitsee meidät. Kerran eräs uskova veli, hän oli hyvin palava sydäminen, Jumala käytti häntä, hänelle oli annettu hyvin raitis ja voimakas profetian lahja. Ja hän palveli sillä rohkeasti seurakunnassaan, mutta sitten maailma vei mennessään. Hän luopui, käänti selkänsä Kristukselle, eli 30 vuotta maailmassa. Sitten muistaakseni hän asui Ruotsissa siinä vaiheessa ja hänen luokseen tuli eräs nainen. Ja tämä nainen tuli kiittämään häntä. Kiittämään siitä, että kerran yli 30 vuotta sitten sinä rohkeasti profetoit minulle. Ja se profetia muutti minun elämäni ja pelasti minut. Kiitos siitä, että kerran olit altis ja nöyrä ja tottelit Herraa, sillä sinä pelastit minut tuholta. Silloin tämä mies murtui. Ja hän nöyrtyi syvästi Jumalan edessä. Hän teki parannuksen. Ja hänestä tuli palava sydäminen Jumalan palveli. Hän tuli mukaan perjantai Kristukselle työhön Helsingissä. Ja oli innokas Kristuksen todistaja aina kuolemaansa asti. 30 vuotta hänen elämästään meni hukkaan. Siksi, että hän ei aikaisemmin nöyrtynyt. Se oli hänen kipunsa. Ja siksi hän halusi viimeiset vuodet elämästään omistaa täysin Kristukselle. Hän palveli jälleen profeettana ja hän oli väkevä Jumalan ase. Mutta 30 vuotta oli mennyt hukkaan. Ja mistä se johtui? Pohjimmaltaan se johtui hänen ylpeydestään. Siitä, että hän ei aikaisemmin nöyrtynyt. Mitä tämä nöyryys on, mihin Raamattu meitä kehottaa? Se on kuuliaisuutta Jumalaa kohtaan. Nöyrä ihminen on aina kuuliainen Jumalalle ja hänen sanalleen. Ensimmäinen askel tällä nöyryyden tiellä on se, että ihminen nöyrtyy Jeesuksen ristin äärellä, tunnustaa syntinsä ja vastaanottaa hänet pelastajakseen ja vapahtajakseen. Ja kun sinä olet tämän askeleen ottanut, sinä olet jo pitkällä nöyryyden tiellä.
Silloin sinä tunnustat nöyrästi, että olet syntinen ja kadotettu ilman Jeesusta, ja nöyryt oikeaan suhteeseen ja oikeaan osaan Jumalan edessä. Ja silloin kun sinä nöyryt, niin Jumala alkaa vaikuttaa. Pyhä Henki alkaa kirkastaa sinulle Kristusta, opettaa sinua ja viemään sinua eteenpäin tällä taivastiellä. Kun sinä nostat Jumalan sanan suureen arvoon elämässäsi ja kaikessa haluat elää sen mukaan, se kasvattaa sinusta nöyrän Jumalan miehen ja naisen. Nöyryys on ennen kaikkea tätä sydämen kuuliaisuutta Jumalan sanan äärellä, Jumalan tahdolle. Ja sillä tiellä pienetkin asiat on suuria ja arvokkaita. Että me pienissäkin asioissa kunnioitamme Jumalan tahtoa, emmekä väheksy sitä. Nöyryys, kun me Jumalan sanan mukaan elämme, niin se tulee ilmi Jumalan lapsen elämässä alamaisuutena. Sillä Raamattu opettaa selkeästi ja kasvattaa meistä alamaisia. Jeesuskin oli, vaikka hän oli Jumala, niin vaeltaessaan maan päällä hän oli alamainen. Raamattu korostaa sitä hyvin selvästi. Se on Jumalan tahto, että me jokainen olemme alamaisia. Ja kun kuulee tällaisia ajatuksia, että minä teen vain mitä Herra kehottaa, minä palvelen vain Herraa, ihmiset tee minua määräille, niin se kertoo syvästä sydämen ylpeydestä. Sillä nöyrä ihminen on Jumalan seurakunnassa aina alamainen. Me olemme kaikki toinen toisellemme alamaiset silloin, kun me vaelletaan nöyryydessä. Ja tämä alamaisuus on suuri suoja ylpeyttä vastaan. Ylpeän ihmisen on tosi vaikea olla alamainen. Joskus se koskee meihin, kun meidän täytyy nöyrtyä ja olla alamaisia. Mutta se tekee sinusta käyttökelpoisen Jumalalle. Nöyryys ei ole hauskaa. Nöyryys tekee monta kertaa kipeää, kun me vaellamme Jumalan tahdon mukaan. Siinä nöyryydessä, mihin hän meitä kutsuu. Raamattu sanoo, että pitäkää toista parempana kuin itseänne. Se on nöyryyttä. Että me aina tiedostamme ja asennoidumme niin kunnioittavasti toinen toisiimme. Me emme ole yhtään parempia, vaan mieluumminkin toinen on parempi kuin minä. Psalmissa 73 sanotaan, minun jalkani olivat vähällä kompastua, askeleni olivat aivan liukahtaa, sillä minussa nousi kateus ylvästelijöitä kohtaan, kun minä näin jumalattomien menestyvän, sillä he ovat vaivoista vapaat kuolemaansa asti, he ovat voimakkaat ja lihavat, eivät he koe muiden kuolevaisten tuskia eikä heitä vaivata niin kuin muita ihmisiä. Sen tähden on ylpeys heillä kaulakoristeena. Väkivalta on puku, joka heidät verhoaa. Heidän silmänsä pullistuvat ulos heidän lihavuudestaan. Heidän sydämensä kuvittelut kulkevat valtoimina. He pilkkaavat ja puhuvat väkivallan puheita pahuudessaan. He puhuvat kuin korkeuksista. Heidän suunsa tavoittelee taivasta ja heidän kielensä kulkee pitkin maata. Sen tähden heidän kansansa liittyy heihin ja särpii vettä kyllälti. Ja he sanovat, kuinka Jumala sen tietäisi, onko tietoa korkeimmasta. Tämä psalmi 73 kuvaa hyvin maailman henkeä. Maailman henki on tällainen. Maailman henki on ylpeyden henki. Jos vähänkin seuraat tämän maailman viestintää,
avaat telkkarin vähäksi aikaa ja kuuntelet, mitä siellä puhutaan ja sanotaan, niin tätä kaikkea se on tulvillaan. Ylpeyttä ja pilkkaa Jumalaa kohtaan. Ihmisen ylpeys nousee lopulta aina Jumalaa vastaan. Nöyryys taas taipuu Jumalan tahtoon ja kunnioittaa Jumalaa. Ja koska maailman henki on ylpeyden henki, niin meidän on monta kertaa vastenmielistä elää täällä maailmassa. Me ollaan muukalaisia. Monet teistä koette sen työpaikalla ja ehkä koulussa, ystävienkin piirissä, että sä olet muukalainen tässä maailmassa. Me ei voida yhtyä siihen ylpeyden henkeen, mikä hallitsee tätä maailmaa. Niin kuin eräs mies, joka oli alkoholisti ja kunnon rappiomies, niin kun häntä sitten kehotettiin antamaan elämänsä Kristukselle, että Jeesus voi auttaa, niin hän sanoi, että ei mulla nyt sentään niin huonosti mene. Vaikka siellä kulki kakat housussa ja oli todella ihmisraunio, niin vieläkin ylpeys pani vastaan. Emme nyt sellaiseen sentään nöyry, että minua kutsuttaisi Jeesuksen opetuslapseksi. Sellainen on ihmisen luonto. Siksi se on valtava ihme ja valtavaa armoa, että sinä olet tänään uskossa. Sun ylpeä luontosi ei sitä haluaisi. Ei myöskään minun. Se on vain armoa, että me tästä ylpeästä maailmasta, ylpeästä maailman hengestä, ollaan taivuttu ja nöyrytty Jumalan kasvojen edessä niin, että hän on saanut meidät pelastaa. Vastoin meidän luonnollisen lihamme tahtoa. Se on ihmeellistä, että minäkin olen tullut uskoon. Jumala on niin suuri, ajatelkaa, että se pystyi minutkin pelastamaan oman ylpeyteni kahleista. Tällainen oli tämä puolituntinen Tapani Suonnon opetus jatkuu viikon kuluttua. Siunausta siihen asti, toivottavasti nähdään silloin. Hei hei!